Berliini on elämäni keskus. Erittäin jännittävä, täynnä taidetta ja kulttuurista monimuotoisuutta. Juuri mitä olen etsinyt. Rehellisesti sanottuna, elämäni todellinen keskus on täällä. Teen paljon freelance-töitä ja asuntoni on sekä toimisto että kotini. Teen kaiken puhelimellani. Sillä voin myös ohjata LEDVAN Smart Plus-valaistustani. Wifin välityksellä. Haluan lisää tunnelmaa, kun juhlin kavereiden kanssa. Ja vaikka en olisi kotona, voin edelleen hallita kaikkea.